Noi vittu siellä oven. Kaks täällä. Mä painoin vaan. Kapura. Hyvä! Vittu! Ei vaan konseptaa! Hyvä Nikko! Mä saan yhden. Mä heitän yhden. Mä heitin yhden. Juuso, ota sä. Juuso, ota sä ase. Onko se rampille? Hei, Lordi taisi... Rampi! Kuoli! Toinenkin tossa, toinen rampelpommi on! Menee alas kai! Mennään yhdessä. Joo. Mennäänkö haastaa? Oota. Sä ei näy. Oota, mä lataan. Oho, varo! Hyvä! Ei se on meille maahan mitään. Me viedään uskukaan. Ei meille maahan mitään. Me viedään uskukaan tää matsi. Mä voin ottaa kerran aseen. Mulla ei ollut kertaakaan suojaa. Mä saan ite. Mä vieläkin, minulla on 5 tonnia. Mä voin heittää. Mulla koppi! Wychodź Kuba! Moment, no nie, kurwa! Mówiłem, że od góry cały czas pod kanału wchodzi. Fokus, kurwa, masz sojusz! To samo gramy! Vamos, Gatti, vamos! Daj punto! Vamos, After the round, pause the game. 아, 거짓말 건 거야! 그냥 해! 일단 해! 저. 아, 뭐야, 이거! 와, 진짜. Wait. At the end of the round. Wait. At the beginning. 뭐야, 이게? 이게 아까부터 Sollen wir machen, Jan? Wir machen nochmal das. Nicht ausmachen. Was? Und der Leiter? Direkt runter. Links weg! Schade. Spracer-Spiel vielleicht erstmal. Ja, Mann. Das ist ein Standard. Ja, wir haben Geld. Ich hab Geld, aber keine zu mich. Wychodzę do mnie. Ja na górę patrzę. Placu jeden wchodzi. Jeden od placu. Ja Domek wyszedłem. Jest góra. Domek. Nice! Ciśniemy. Dobrze, ładnie było. Ej, będą placem. Robię Robana, mam dobry lec. Ta, ja z tobą to robię. Ej, oni będą placem chodzić. Brawo! Pikuale! Tuli hakkeen kipeä. Ota Tomi vuoroa. Tuleeko? Torni! Sanoin, ettei kerkeä. Talo tekee sitä. Vittu mitä? Eikö sulla tasuri aika peli? Mitä? Ota peli. Vingus kai. Hyvä, näytin Normin. Joo. Tule Orrelle. Vittu. Hyvä! Ei en... Vittua tästä tapahtuu. No, mut mikä toi meidän uusi pihatakki on? Mä ja Tomi ollaan siellä aina, että Niin, kuollaan, sit kukaan muu ei tuu. Se on ihan paska. Se on ihan vittu hyvä, mut kun nykyään se ei Näin on tehdät siinä. Niin. Sieltä vaan muut paitsi nyt, siis Samuli Oskari.
katolla kai. Osku, kato pihaa vähän. Osko kuollut? Okei, no kuka sitten? Aulas katto yksi ramppei. Vinku valo. Vinku kuoli. Piha tule. Hyvä! Koppia Vinku! Pora koppi. Vinku! Yhdessä nyt! Pommi Vingulla! Mistä on? Yes! Vittu hyvä! Vitun hyvä! Vitun hyvä jää! Vitun hyvä! Mä ottiin toikin hävitä. Silti voita. Hoho! Aika hyvin. You just knocked out PGS from the tournament. What is going through your mind right now? I'm really happy because we have the toughest bracket and we just won the toughest opponent. So I'm pretty comfortable about this tournament right now. So I think we have good chances to win it. Ni vann precis över Estros som totalt körde över i alla lag i gruppspelet. Vad har du för tankar om matchen? Nej, det var en fin match tycker jag. Egentlig inte någon mer tanke. Vi späckade lite demos och vi har väldigt få taktiker och vi kände fort vad de gjorde och det var inte så vanskligt så fort vi kom igång. Vi tappade en 1-3 som sätt på Inferno och efter det så var vi ustoppliga. Nästa match är mot Emulate i kvartsfinal. Tror du att ni kommer gå vidare? Ja, måste ju tro det, men jag vet inget om Emulate. De slog ju både Noah och Team Germany. De måste vara goda så för bring our A-game. Så jag måste ju tro att vi kommer vidare. Men de är säkert goda. Är du förvånad över att det är Emulate ni får möta? Ja, väldigt. Jag har slått 2 goda lag. Jag vill inte tro att de vill göra det så bra.